Hello, mä oon Pakpa ja nyt ois vuosi taas Mine Moon Minecraftia ja täällä on tää kyläläismyyjä, joka kiusaa mua. Mitä sä myyt? Ei sä et myy mitään popsuria, no ihan sama, sä et myy mitään interesting. Mutta eilen tosiaan, tai mä muistan mikä päivä se oli, mä sain kommenteissa ehdotuksia, että hei tee raidifarmi. Mä en oo ikinä kuullut raidifarmista ja mä ajattelin, että no ehkä mä voisin tehdä raidifarmin, joten koska mä en oo ikinä kuullut siitä, mä ajattelin, että vois kokeilla. Ja veikkaan, että tää on ihan hyvä kohta, koska tuossa on kylä lähellä, se meinaa sitä, että mulla ei ole kauhean pitkä matka saada kyläläisiä tänne, koska ne on houkuttimia raideihin. Mä en tiedä, tuleeko tää toimimaan, mutta toivon, että tää tulee toimimaan. Mitä nyt katsoin ne mitat ja nämä, niin tän pitäisi olla ihan easy weasy. Ja mä ajattelin myös tän niinku jakson pääideana, kun mä hankin näitä lemmikkejä, niin me voitais koittaa ottaa semmonen iso hirviö bad boy lemmikiksi. Ja sen Etheriikin ootellen, koska sieltäkin mä haluan semmosen possun lemmikiksi, semmosen villisian näköisen. Ja delfiinikin pitää jossain vaiheessa hakea, mä en oo vielä oikein kiksynyt sotasuunnitelmaa, miten mä haen. Mitä varmaan jokireittejä vähän kaivaa tai silleen, että mä saan sen delfiinin tuotuu vettä pitkin, koska maata pitkin sä tuskin tuot delfiiniä, koska eikö se kuole? Ei toi sano, jos se olisi niinku tällä tavalla. Tältä näyttäisi niinku tässä vaiheessa tämä Tingsy Wingsy. Tältä pitäisi kaivaa tällainen tunneli tänne. Ei, tää on niinku se... Mä en puhu sulle. Täältä niinku sitten ne menee sinne niinku kuolemaansa niin sanotusti. Tohon tulee se vedenlähde, joka työntää ne, mutta sitten tähän pitää laittaa tällainen kyltti, ettei se vesi mene kuitenkaan niinku niiden mukana tänne, että se vesi niinku tyssää tähän kohtaan. Ja sitten toi pudotus, ei sehän on apot niinku 23 alaspäin, eli se on niinku 1, 2, 3, 2, 3. Ja tadaa, täällä on vettä täällä jossain. Mä en tiedä, haittaako se tää farmia. Toivon mukaan ei, mutta tässä on 23 alaspäin. Tähän aika lailla tulee sitten se tila, missä mä hengailen. Ja sitten tänne alas tulee semmonen pieni twisteriino niin sanotusti, että tännekin tulee villaker tänne alas. Ja nyt tosiaan mä kaivan reitin sinne pinnalle. Nyt pitäisi olla kaikki alright. Ja mitenkäs pitkälle? Okei, no aika kauas mä kaivoin tän reitin täältä, mutta... Not so bad, not so bad. Eli toisin sanoen tuolta tulee sisäänmeno ja täällä on sitten tämä taas silleen, missä olet siellä? Mene jo pois, stupido. Tänne sitten pitää rakentaa seinät, of course, ettei se villager pakene. Hän on täällä syöttinä. Ei tää käyttää niinku kahta villageria, tää farmi. Eli tänne sitten meidän pitää aika lailla tehdä sille villagerille semmoinen pienimuotoinen home. Ei, sehän tuo tää work-alue. Ja sitten tän me voidaan laittaa kiinni kans. Mä tarvitsen lisää lasia, ja mä tarvitsen näitä rautatie-juttuja nytte, koska me pitää saa kyläläinen tonne boksiin. Täällä on näitä kyläläisiä. Niin mun pitää vaan keksiä, mitenkä sitten mä saisin kyläläisen tähän rautatievaunuun. Mene siihen vaunuun! Go! Go, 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 go! Noin. Thank you, my Fredo. Ei, nyt meillä on ensimmäinen kyläläinen tässä vaunussa. Menepä sinne, niin... Nyt sun aika se on loistaa liitä ja kiitä. Olispa mullakin vaunu, mä tahtoisin myös sen perässä. Tää on niin hauska. Nää vuoristovaunujutut on aina niin hauskoja. Mutta tämähän menee hyvin. Noin! Ai niin joo, mä joudun hyppäämään hänen mukaansa sinne. Not good. Mä olisin halunnut hypätä sun mukaan. Ai, suoraan sängylle! Täydellistä! Hyvä sihti. Toivottavasti oot happy. Noin. Ole hyvä. Ja nyt mä etän tehdä tältä katoamistempun ennen kuin sinä edes huomaatkaan mitään. Olen... I'm gone. Ja nyt sitten kun sä oot täällä, niin mä laitan sun lasikupolin kiinni. Sä oot nyt siellä turvassa kaikin puolin, kaikelta pahalta. Nyt mä voin purkaa tän kaikki, nää kaikki viritelmät täältä. Ja valmistautua laittamaan seuraavan viritelmän sieltä toiseen kyläläiselle, jonka mä nappaan jossain vaiheessa. Ei noin, mä laitan ton tohon ja tän tähän. Nyt tuli ongelmia. Mä rikon sun sängyn. Ja sun pitää mennä istumaan tonne vuoristovaunuun. Sun pitää mennä istumaan sinne. Go, go, go. Hyvä, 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 hyvä. Noin, nyt sä istut siinä. Mä menen tutimaan. Me nukutaan yö pois, että täällä on turvallista. Ja sitten tänne näin mun pitää varmaan jotenkin laittaa silleen ovi, ettei tänne tuu hirviöitä. Mulla on täydellistä tää ovi täällä. Saaks tähän oven? Noni! Hirviöitä ei tule. Laitetaan tuohon jotain multa vielä, niin tässä on täydellistä. Mutta ne saattaa päästä tänne silti.
Ei nyt, meillä on kaksi kyläläistä täällä. Yksi on täällä alhaalla, yksi on tuo ylhäällä. Eli toisin sanoen, nyt kun tänne joitakin tulee, jos tulee, niin noi vedet työntää ne tonne, sitten toi vesi tuolla työntää ne tonne, niin kuin, you know. Perusjuttu näissä farmeissa, vedellä työnnetään eri paikkoihin. Vaikeinta tässä farmissa on se, että mun pitäisi jostain saada se, ne raidin aloittajat. Ne on monta kertaa tullut tuolta, mutta no, nyt meidän pitää toivoa, että täällä alkaa raidi. Niin kuin. Tai niin kuin mun pitää löytää ne raidin lipun kantajat ja juosta tonne. Täällä näyttää ilmeisesti olevan näitä kakiaisia. Oottis te kenties menossa sinne hiekkakylään vai minne te ootte menossa? Ja siellä on se lippu. Lippu Luttinen. Mä tarvitsen sun bad omen. Oi, mä sain sen bad omenin. Ei toi sanoa, nyt kun mä oon tää bad omen juttu, kirous. Niin me pitää mennä takaisin sinne farmille, joka aloittaa raidin. Tosi siinä on se kylä, joten sekin aloittaa sen raidin. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono idea. Toivottavasti se toimii, että ne rauniot, että sun muut menee niinku sinne, minne mä haluan. Mut mennään nyt siikaamaan. Raidi, älkää, gä. Okei, täällä on kaikkea muuta kivaa, paitsi raidi. Mä menen tänne mun tunneliini. Noin, mä oon täällä mun tunnelissani turvassa. Ja nyt kaikkea järjellä, niiden pitäisi nytten houkuttautua näiden kyläläisten takia tänne. Mitä mä maltan odottaa? Mä en näe sinne. Oh my god, mä säikädin. Huh. Okei, nähtävästi se toimii. Ai, naissu, se toimii, jee. Okei, toi oli pelottavaa, sieltä tipahti creeper. No, thank you. Hei, miten joku kuoli siellä? Hei, miten joku kuoli ilman, että mä tein mitään? Okei, mä taidan joutua mennä kattoo ylös, että mikä... Siis mitä? Jäljellä kaksi? Mihin te kuolette? Keitä ne kaksi kappaletta ovat? Hei, kuka tappaa mun raidilaisiani? Mä taidan... Aa, siellä se yksi on huikamalla. Huikamalla. Yksi jäljellä tosiaan, hei. Mä oon täällä. Tsetset. Mä oon täällä. Tule. Sä et voi olla noin viisas, että sä... Hei, sä et oikeesti on noin viisas. Tuttuu. Älä yhtään ujostele, mä oon täällä. Tule. Tule. Eikö sä osaa kävellä sen yli vai? Mä voin auttaa sua. Mikä sun probleema? Okei. Okay. Onks tässä niinku semmonen, että sä et pääse siitä pidemmälle vai? No sehän on hyvä juttu. Oh, nyt sä pääsit siitä pidemmälle, sinä huijari! Sinä huijari! Voisinko jos hän ei pitänyt käydä? Saiks mä työnnettyä hänet, jos mä ajetan näin? Ei, häntä ei saa työnnettyä. Miten mä saan työnnettyä? En ainakaan noin, hei. Oh my god, hän on liian viisas. Hän on liian viisas tähän elämään. Tää tyyppi on HC. Aha. Mä menen tänne näin, jos sä tuut tänne. Mä tipahdin. Nonni. Sitä tyyppiä ei näy. Jasso, sä tipahdit sinne. Voiko sut nimetä? Hei, jos sä pysyt siellä vähän aikaa, niin mä hakeen nimilapun. Nimetään hänet. Eli ilmeisesti Hugo ei oo kadonnut, ja kyllä vain nimessä sen tuo Hugo. Eiks mä voi? Oh my god, mä kuolen taas. Hugo, mä sain nimettyä hänet, jee! Mä sain nimettyä Hugon, jee! Ei toisin sanoen, tää onnistuu tosi hyvin, kunhan ei tuu tommoista ongelmaa, että se raunioittaja, niin no, ette tee kylän lähelle, niin ei tuu tätä ongelmaa. Ja mun ongelma on se, että se raunioittaja jostain kumman syystä päätti mennä sinne shoppailemaan, eikä tulla tänne alueelle, mutta nyt sitten hän tuli tänne piirileikin jälkeen ja siellä hän on. Mä voisin koristella tän place, että mä rakennan tähän illakerin pään. Eikö se ole hyvä idea? Tehän tästä semmonen, hyi se naurahti. Tehän tästä semmonen hienon näköinen, niinku se kyläläiskisajuttu, mä tein siihenkin semmoisen kyläläisen naaman, niin tuohon tulee sitä illakerin naama. Mä tein tänne tällaisen hello my Fredo, eli tähän näin tulisi niinku se naama. Mä haen ehkä mustaa villaa pian, mutta... jos nenä tulee... Yhtäkkiä se on tää vaalea nenä. Joo, hänen nenänsä on nyt vähän vaaleampi. Ei dissata häntä. Teinkö mä tästä nenästä leveämmän? Nyt se olisi niinku oikein levunen. Hänen nenänsä on turvonnut. Pitäisikö mun tehdä tästä aavistus leveämpi, että mä niinku vähän levennän, että mä saan tän nenän niinku... Että nenä olisi niinku näin, koska nyt se näyttää paremmalta, että...
Mä teen tätä vähän niinku tonne päin, joten tehdään niin. Ei, nyt se näyttäisi niinku tältä. Näyttää paremmalta kuin äsken. Ja tosiaan, hänelle pitää keksiä hello! Hänelle pitää keksiä joku kiva aitaus jossain vaiheessa, koska hän on mun lemmikki nytten. Tässä oli tällainen raidifarmi, joka onnistuu todella hyvin. Älkää tehkö samaa virrettä kuin minä, tehkö näille eläille kylää sitä, koska se ei ole hyvä idea yhtään. Nyt mennään sitä kuoppaan. Väsäilemään. Mulla tuli hyviä ideoita, mitä voisin tehdä sinne, ja yksi idea oli ylitse muiden, niin sanotusti. Mä tein sitten semmosen, miten se on, semmosen kaivosalueen, mutta mä tein sitten semmosen oman maun mukaan. Mihinkäs me laitettais semmonen kiva pysäkki, tinsi vingsi? Jos täältä lähtis tämmönen juttu menemään alaspäin. Mä voisin vaikka sitä mukaan rakentaa sitä, niin mä pysyn hahmotuksissa tässä touhussa. Ja sit mä ajattelin tehdä jotain taidetta noihin muihinkin, joten tästä tulee hyvin taiteellinen tingsi vingsi. No kyllähän mä pääsin tähän ihan siedettävästi, että jos se menisi vaikka tähän kohtaan, sit törmää tuohon aitaan. Ei tosiaan, me törmätään tuohon. Ja sitten täällä on semmoinen, että tässä kohtaa pitää nousta niinku erikseen pois, koska jos haluaa mennä tuonne kaivelemaan ja tutkimaan, niin sun pitää of course nousta erikseen pois. Ja sitten tästä näin alkaa uusi matka kohti alas. Täältä sitten, kun mä oon nyt täällä pohjalla, niin voisin tehdä tänne semmoisen pysäkkikohan. Eli jos se olisi niinku jotenkin näin, että se pysäköityy tänne. Ja sitten tätä vähän pois täältä näin. Eli koko tämä matka on nyt laittu puulla. Se pitää laittaa tätä tänne. Ja sitten tehdään aikalaisen ylösmenoreitti. Ja sitten nämä koristeut tähän paikkaan. Tämä pitää laittaa katoksia ja näitä, koska tämä on kuitenkin tämä aluejuttu, joten se vaatii katoksia, että se näyttää siltä, miltä mä haluan, että se näyttää. Noin. Ei tämä menisi niin kuin näin, se toi menee noin. Kyllä sen pitäisi toimia. Tämä on tällainen välipysäkki. No jos toi on alasmenoreitti. Ylösmenoreitti voisi sitten alkaa vaikka tästä. Noin. Tämä mun tönöni on nytten niin sanotusti tönö. Eli tänne tosiaan olisi aikomuksena säätää niinku tällaisia tolppia niinku pitkin matkaa. Että niinku näiden tolppien päälle. En kyllä tiedä, mitä tästäkin tulee tulemaan, mutta tulisi niinku tällainen katos, tingsi vingsi. Että koko tämän matkan päällä on tällainen katos, ihan koko matkan. Joten tästä tulee aika työläs operation, mutta jos mä haluan tän näyttämään siltä, että se näyttää kunnon rautiovaunut tingsi vingsiltä, niin mun pitää kärsiä. Tadaa, dansou, dinsou. Mennään vaunuilemaan! Noin, ei miltä tämä näyttää. Tartteeko tämä alasmeno vauhtia? Mä toivon, että ei tartte, koska mä en jaksaisi säätää tähän vauhtia, please. Älä tartte vauhtia, please. Tää jaksaa mennä alas. Varsinkin kun täällä on näitä alamäkiä, good. Noin. Ja sitten, me oltaan ihan alas asti, koska me ei nyt mennä mainailemaan tai mitään, niin me oltaan mennä tätä pitkin. Tää vauhti näyttäisi riittävän. Oh-oh. Please, riitä. Mä en jaksais mun vivut. Mä jätin ne vivut pois. Miks? Aa, niin se oli tommoinen tiputus. Hyplä. Riitä! Kauheaa, se ei meinannu riittää. Tuli jo semmoinen, että mä pian puhkun ja puhallan. Oh-oh. Toi hidastaa aika paljon toi pomppu. Mä ajattelin, että se on semmoinen kiva lisä, mutta nähtävästi se vaan hidastaa sen sijaan, että se on kiva lisä. It's good. Me päästiin tän loppuun asti. Mitä tapahtui? Jaa, mä tein sen kyykky-tingsi-wingsi, mutta okei. Okay. Ja nyt mä haluan ylös. Ja voisin tää jonkun puutarhan tänne alas. Se olisi aika cool idea itseasiassa, semmonen puutarha. Liidä, kiidä! Ui, napakymppi soikoon, ui. Miksi se toi mustaa vähäksi aikaa? Täällä on ehkä liikaa vauhditonta. Täällä on niin paljon kääntymistä, että toi vauhti ei niinku kestä. Mut muuten tää olisi ihan niinku naissu. Tää menee hyvin eteenpäin ja ilmeisesti me päästään myös tänne loppusuoralle. No niin, nice! Mä tein tähän semmosen lasikupolin.
Joka meinaa sitä, että jos teen tuet zombeja, niin Ripperi on pepperoni. Tämä pitää purkaa pois. Tällä mä en tee enää yhtään mitään. Nyt se on purettu siitä pois, tieltä pois mielestä. Mulla on kyllä vähän liian vähän lasia täällä, mutta jos tähän niin kuin aloitetaan tekemään tällaista. Tänne ylös voisi jättää semmoisen reijän. Mutta semmoisen reijän, mistä voi, niin kuin, jos ei jaksa mennä noilla vuoristoradoilla, niin sitten voi mennä hypäten suoraan vesilätäkköön. Kokeillaan hypätä tuonne. Onko tämä kuolema vai eikö kuolema, hui! Tässä olisi kyllä oikein ihminen kuollut, mun jalappa mahtu tuohon maahan, mutta okei. Se on aika naissu ja tämä porras on tämä porras ei toimi. Nice. Tässä on hyvää tällaista jaksoa. Muistakaa painaa tykkäystä, muistakaa painaa tilausta. Kanavalla on 1200 videota aivan kohta puoliin. 1200, korjaan 2000 pelivideota, joten kanttii käydä tsiikaa. Tältä rasois, moikka! Woo-hoo!